Kerron jo sen, sun luokses tuuen, etto se jota etsin ei. Kuulit oikein, kiinnosta ei, täältä pois jo me. Miksi? Ei, kyllä mä oon, okay. Joo, kiitos. Mä oon edelleen samaa mieltä. Joo, okei. Okay. No, okay. Nyt on vielä sen sävelpuhtauden kanssa on treenaamista. Tossakin vaihtui jo sävellaji niin kuin kesken jätsiä. Okay. Että mä en tiedä, kuuleeko sä itse sen, mutta yritystä on kovasti. On. Mutta tässä kuitenkin pitäisi olla nyt se laulu kans kohdalla. Joo. Joo. Kiitoksia sulle. Kiitos. Kiitos. Moi.